Yhteistyössä Visor Kaihtimet. Joo, kotiavaus oli Vifkiä vastaan ja hävitti 1-0 hyvin harvittavalla maalilla. Voidaan paljon oppia siitä maalista ja tapahtui asioita, mitä ei olisi pitänyt tapahtua. Se oli peli, jossa vastustaja hyvin aggressiivisesti prässäsi vielä pelaajalla. Ja sitten kun tuli pitkää palloa ja voitti, niin ja lyhyellä pallolla me ei tahtu päästä avaamaan. Meillä oli isoja ongelmia meidän muodon kanssa, meidän valintojen kanssa. Sitten meillä oli haasteena se, että meillä oli pelaajia liian monta vähän niin kuin oudolla pelipaikoilla tai ei niin tutuilla pelipaikoilla. Meillä oli enemmän vähemmän siinä haasteita koko pelin aikana, mutta kyllä meillä mun mielestä ne ottelun parhaat maalipaikat oli sitten. Jos se maalipaikka ajatellaan, että se oli semmoinen, mitä ei pitänyt tulla, mutta sen jälkeen niin kyllä meillä oli ykkösluokan maalipaikkoja. Mutta että opettavainen peli taas, joo, nuorilla joukkoilla pelataan. Meillä oli 1900-luvulla syntynyt pelaaja kentällä ja sitten oli niin kuin hyvin paljon nuoria pelaajia. Että oli kuitenkin kokeneita pelaajaa vastassa ja se on se tämän joukkueen kuva melkein kaikissa peleissä. Ja pelaajat oppii näistä, mutta myös niin kuin valmentajana niin tietää suurin piirtein mitä tulee eteen, mutta ei aina tiedä milloin tulee ja sitten tapahtuu jotain ennakoimattomia asioita. Niin vaan niin kuin pitää pystyä niin kuin reagoimaan ja ennakoimaan niitä niin paljon kuin mahdollista on. Että nyt on tietysti tällä viikolla helppo harjoitella asioita, mitkä viime pelissä ei toiminut hyvin ja vahvistaa niitä, mitkä toimi. Kyllä tässä on valmennustiimin kanssa istuttu palaveria ja katseltu ja tehty videoleikkeitä ja muita. Että katsottu pelaajien kanssa ja pelaajat on niin kuin motivoituneita ja sillä tavalla, että mistään asenteesta ei voi niin kuin syyttää. Että kyllä tässä on, niin kuin, tässä on niin kuin mukava työympäristö toimi. Närpi on semmoinen, että niin kuin, vähän niin kuin ulkomaille lähtistä. Mä oon siellä itse 80-luvun puolivälistä asti käynyt pelailemassa aina säännöllisesti, epäsäännöllisesti. Ja jotenkin se on aina yhtä kotoisa ja yhtä niin kuin semmoinen vähän erikoinen se tunnelma siellä. Se on jalkapallo pitää ja viimeisen päälle. Ja ne rupesi silloin tuomaan näitä ulkomaalaisia pelaajia. Ja siellä on tälläkin hetkellä tuolta Balkanin alueelta, niin siellä on 5-6-7 pelaajaa ainakin nimien perusteella. Että taitaa olla sama valmennus kuin viime vuonna ja hyvin paljon samoja pelaajia. Siellä on otettavissa tosi kokenut joukko. Siellä on 80-luvulla syntyneitä ja pelaajia ja se ei ole niin kuin mitenkään. Se on ihan niin kuin siellä on pelaajia, jotka on asettunut sinne perheineen ja se on niin kuin kunnioitettava juttu. Nurmipeli ja tietenkään me ei voi valmistautua nurmikentällä pelaamiseen. Ja se, että miten mä viime vuonnakin pelaajia valmistin siihen peliin, mitä on edessä, niin jotenkin se oli pelin jälkeen että vähän kaikki, että no näin kävi, vaikka tiedettiin, että se oli niin kuin puoli tuntia peli enemmän vähemmän meidän hanskassa. Sitten tuli kulmasta maali, 2 minuuttia myöhemmin sivuvaparista maali. Sitten 55 metristä niin kuin maali. Yhtäkkiä peli oli muutamassa minuutissa 3-0 ja se oli niin kuin taputeltu siihen, että paljon jää hampaankoloja. Nyt osin uudella joukkoilla lähdetään katsoa ja katsotaan, miten saadaanko tiettyjä asioita niin kuin niin hyvin käytyä läpi, että ne ei siellä tule, mutta se on sitten ihan oma tarinansa, että toivottavasti tapahtuu positiivisia yllätyksiä, mutta kyllähän se on tosi haastava peli. Siellä on niin kuin isoja miehiä, jotka osaa pelata jalkapalloa ja meidän täytyisi pystyä niin kuin olemaan monessa asiassa tosi hyviä ja paljon parempia kuin viikko sitten. Ja se on hyvin opettavainen reissu taas, se on meidän pisin reissu ja siitä jää taas jotakin tarinoita ihan varmasti kerrottavaksi, niin kuin ensi vuodeksi, ainakin niille pelaajille, jotka siellä nyt on mukana. Kyllä me ostetaan sitten laatikollinen kurkkua ja tomaattia, jos me voitetaan, mutta oikeasti siellä on niin hyvät tomaatit, että ne on varmaan kypsempiä kuin täällä, niin kyllä niitä jostakin sieltä löytyy, vaikka väkisin. Kausi on lähtenyt käyntiin ihan hyvin, että on päässyt pelaamaan paljon ja hyviä pelejä on ollut ja mukava ollut päästä pelaamaan. Reenit on kulkenut hyvin ja kaikki kunnossa. No GPK-matsi, kauan avausmatsi. Se oli eka
ekalla jaksolla painettiin 3 maalia ja sen jälkeen tuli pari loukkaantumista ja muutenkin peli tasoittui, mutta hoidettiin hyvin se loppuun ja hyvä tulos siitä pelistä. No hyvillä fiiliksillä voittoa lähdetään hakemaan. Itelle ainakin vieras paikka, että ei ole tullut siellä käyttöä, mutta enkä joukkueesta hirveästi kuulu, mutta varmasti kova matsi tulossa ja pitää olla valmiina. No totta kai nyt päästä tähän pelaavan miehistöön AC Oulussa. Se on niinku se, mihin pyritään ja nyt täällä pelata kakkosessa hyviä pelejä ja siitä kehittymään sitä kautta. Yhteistyössä Visor Kaihtimet.